Hyvää päivää kaikille! Kun ihminen on porukassa ja haluaisi kaivaa nenänsä, niin se on hankalaa, koska osa ihmisistä paheksuu nenän kaivamista. Tämä ongelma poistuu laitteella, jonka olen keksinyt. Kyseessä on huomaamaton nenänkaivulaite. Laitat vain tyhjän vessapaperirullan nenäsi eteen ja kaivat sen lävitse kynän avulla nenäsi. Niin kukaan ei huomaa mitään. Eikä tässä vielä kaikki. Jos sinulla on menossa sormi suuhun, niin sekin ongelma poistuu tällä laitteella. Silloin vain työnnätkin sormen sijasta ensin tämän laitteen suuhusi. Ja kukaan ei huomaa mitään. Ja se on mahtavaa, sillä sen jälkeen sinua pidetään terävänä tyyppinä, jolla ei koskaan mene sormi suuhun. Eikä tässä vielä kaikki. Jos sinulla on yhtä mahtavia innovaatioita, tuoteideoita, palveluideoita, niin tule pizzaamaan helmikuussa tapahtumaan, jonka nimi on CD toiseen. Tervetuloa, turvetteloa!